Yhdysvaltojen roadtripin kolmannella viikolla kuljettiin matkan viimeiset 720 mailia, eli noin 1160 kilometriä, mielettömän Grand Canyonin ja älyttömän Las Vegasin kautta Kaliforniaan ja Los Angelesiin. Ensimmäisenä oli luvassa se kaikista mahtavin. Hold on, I'm gonna take a picture of you guys, 'cause you look funny. Okay, ready? 3, 2, 1, go! Oh my God. Oh my God. Like a drum, I hear your rhythm, you feel so nice.